Se on moro taas. Tervetuloa jälleen kuulemaan asian oikea laita. Minulla on tällä kertaa ilo ja kunnia saada vieraaksi kukas muukaan kuin yhden miehen voimanpesä perussuomalaisten puheenjohtajistoon kuuluva oululainen kansanedustaja Sebastian Tynkkynen. Oikein paljon tervetuloa. Kiitos paljon, Onni. Ja aivan mahtava juttu saada sut vieraaksi tosiaan tähän vaaliviikon tietynlaiseen spesiaaliin. Tämä päättää nyt tämän haastattelujen sarjan. Vaaleihin on enää muutamia päiviä. Ja meidän on tarkoitus käydä tänään läpi vähän tämän vaalikauden keskeisiä tapahtumia, ehkä tietynlaisia suurimpia korjauksia, taikka siis mitä pitäisi korjata suomalaisessa politiikassa. Ja, ja sitten myös puhutaan, valitettavasti vähän on, on kuulunut tietynlaisia huhuja ja merkkejä myös meidän työmarkkinajärjestöjen taholta siitä, että Siinä punaa oltaisiin kuitenkin rukkaamassa. Näistä asioista puhutaan ja vähän ilmastopolitiikasta tämän tyyppisiä asioita. Mm. Mutta jos aloitetaan tosiaan siitä, että miten sanat nyt aivan piakkoin päättyvän vaalikauden ja sen keskeisiä tapahtumia. Joo, no meillä tänään, itse oli nyt valtiopäivien päätteestä tuossa äsken justiinsa puhemies. Piti puhe ja presidentti myöskin oli vierailmassa, piti puheen ja ne summasivat nyt tätä neljää vuotta. Ja kyllä se on varmasti sanottava, että suomalainen oikeusvaltio on tosi vahva, että se on selvinnyt tästä Marinin hallituskaudesta. Joo. Eli on oikeasti tosi hyvä, että me ollaan rakennettu niin vahvaa ja, ja oikeuksia turvaavaa valtiota, että vaikka tulisi sitten tämmöinen hallitus, joka ehkä ideologisesti meinaa ajaa seinästä läpi, niin sitten taas tämä meidän Institutionaalinen systeemi pikkasen puskuroi sitä, mitä ne yrittää tehdä. Että tuossa käytiin läpi juuri presidentin puheessa Suomen koronapolitiikkaa, Suomen turvallisuuspolitiikkaa. Järkyttävän iso kriisi oli tämä koronakoko yhteiskunnalle ja, ja toisaalta sitten taas tämä sota Ukrainaa, niin se on myöskin koetellut meidän yhteiskuntaa monellakin tavalla huoltovarmuudessa, energiapolitiikassa ja niin edelleen. Mutta että tätä kautta on oikeastaan leimannut sellainen, että asioita ei välttämättä aina tehdä ikään kuin järkevimmän kautta, ei tehdä niin kuin tutkittuun tietoon perustuen, vaan nimenomaan niin, että mietitään se viestintälinja ensimmäisenä. Eli mikä näyttää hyvältä, niin mennään sen mukaan. Mm -hmm. Ja sitten jälkeenpäin korjataan ja keksitään selityksiä Ja jopa tässä tämän kauden hallitusohjelmassa, kun se julkaistiin, niin hirveän poikkeuksellista oli se, että oltiin julkaistu sen varsinaisen hallitusohjelman lisäksi tämmöinen viestintäosio, missä käytiin läpi, että miten tämä hallitus tulee viestimään omaa politiikkaansa. Eli se ei ole sattumaa, että nyt ollaan toimittu niin kuin ollaan toimittu ihan alusta lähtien. Tässä taustalla on ollut se, että ollaan pistetty panoksia ihan hirveän paljon siihen, että sattu mitä sattu, niin viestaorganisaatio on kunnossa ja yritetään ikään kuin sitä kautta saada asiat näyttää vielä paljon paremmalta. Että tässä on monta keissiä, esimerkiksi maskikeissiä on tietynlaiset suositukset ollut olemassa. Sitten ei ole ollut maskeja saatavilla, niin hallitus on yhtäkkiä sanonutkin sillä tavalla, että ei niitä tarvitse käyttää ja mm -hmm. näille on pelastuneet siitä, että siitä tota niin eivät ole saaneet tarpeeksi ajoissa tilattua maskeja. Ja sitten kun maskit tuli, niin yhtäkkiä linja olikin se, että nyt kaikkien pitää käyttää niitä maskeja. Joo. Ja tämä on ollut tosi niin kuin sekavaa se, että kansalaisen on ollut hirveän vaikea pysyä perillä, että miten nyt kannattaisi toimia ja mikä taas on tavallaan poliittisilta päätöksiltä itse asiassa vaan tämmöistä kriisiviestintää, mitä hallitus tässä neljän vuoden aikana on yrittänyt toteuttaa. Joo, ja onhan siinä ollut aika semmoisia surkuhupaisiakin piirteitä, siis kun on ollut just näitä tietynlaisia jupakoita myöskin hallituksen viestinnästä ja Esimerkiksi siihen Sanna Marin aamupalakeissiin liittyen, tähän maskiasiaan liittyen, niin kyllähän toimittajat on myös kummeksuneet sitä, että miten esimerkiksi tietopyyntöihin on suhtauduttu ja tavallaan laiminlyöty täysin tällaiset asiat, vaikka siellä hallitusohjelmassa muistaakseni korostettiin tämmöistä avoimuutta ja kaikkia muita korulauseita. Mm. Että se on ensimmäinen asia, mutta sitten toinen asia tuohon mitä sanoit heti alkuun, eli että on kestetty tämäkin hallitus niin on siinä kyllä ollut silti yritystä, että tota, nyt ihan viimeisimpänä niin tämä Hussin päällikkölääkäri Asko Järvinen, hän, hän, muutama viikko sitten totesi julkisuudessa, että Krista Kiurun STM on, on ihan surutta tietyissä asioissa, sivuuttanut asiantuntijatietoa, käyttänyt todella voimakasta poliittista ohjausta, siis myös meidän tämmöisissä sote-asioissa ja näissä korona-asioissa. Et se on toinen asia ja toinen asia on sitten se, että miten vihreät on esimerkiksi näitä poliittisia virkanimityksiä sitten sisäministeriössä ja, ja näin tota, harjoittanut. Hmm. Nämähän haastaa myös just sitä meidän viranomaistyöskentelyn puolueettomuutta ja, ja tällaisia oikeusvaltioon kuuluvia asioita, että Kyllä. Ja sitten voi oikeastaan sanoa, että hallituksella oli hirveän tärkeää koko ajan just viestinnän näkökulmasta, että vaikka koronaluvut näyttäisi tosi pieneltä ja sen eteen oltiin valmiita tekemään myöskin semmoisia toimia, jotka ei varsinaisesti kyllä oikeusvaltiotarkastelua kestä. Eli nyt puhun siitä, että perussuomalaisethan oltiin äänestämässä tätä niin kutsuttua koronapassia vastaan. Mm, mm. Eikö se ollut Tää... yksimielisesti ja ja tämä liittyy siihen, että me ei haluta, että silloin kun meitä koettelee joku tietynlainen kriisi, niin me sen eessä nyt poikkeuksena yhden kerran aletaan rajoittamaan kansalaisten oikeuksia enemmän kuin on oikeusvaltiossa tarpeen. Mm -hmm. Ja nythän siinä tehtiin niin, että tavallaan passin taakse sun terveyteen puuttuen ikään kuin niillä kriteereillä, niin sut oli oikeutettu tiettyihin palveluihin. Joo. Ja sitten jos ei sulla ollut passia, niin sitten ei ollut oikeutettu. Ja me nähdään niin, että ainoastaan ihan siis maksimaalisessa turvallisuusriskitilanteessa, niin silloin voidaan perusoikeuksia rajoittaa, ja siihen meidän myöskin perustuslaki antaa luvan. Mutta tämä ei ollut sellainen hetki. Tämä ei ollut sellainen hetki, missä esimerkiksi vaikkapa vyörittiin rajan yli vieraanvalan toimesta, tai tämä ei myöskään ollut sellainen hetki, missä se tauti, joka meidän keskuessa levisi, olisi ollut sellainen, joka tappaa tyyliin joka kymmeninen ihmisen. Niin. Ja näin ollen siitä huolimatta, niin nyt lähdettiin testaamaan tämmöistä uutta järjestelmää, että miten se toimisi. Ja huonostihan se siis toimi, Kyllä. koska sillä ei ollut oikeutusta. Mutta ennen kaikkea se, mikä mua itseä jäi ihan hirveän paljon sapettamaan, niin oli se, että tässä tehtiin alkuharjoitus sille jo hyvin vaillanaisin perustein, että Ihmisten perusoikeuksia pystytään tulevaisuudessa rajoittamaan, ja nyt se rima laitettiin noin alas, kyllä. ja siksi me äänestettiin kaikista vastaan, ja jatkossa niin pitää pitää huolta siitä, että eduskunnassa olisi sellaisia ihmisiä, jotka ymmärtää oikeusvaltion merkityksen, ja se, että niitä perusoikeuksia ei mennä laskemaan, ja vaikka meillä nyt on tämmöinen yksittäinen esimerkki, niin jatkossa oli siitä kansanedustajia, jotka ei tule vetämään rimaa noin alas, mikä se tällä kaudella totta niin, vedettiin, että tuo oli kyllä niin kuin Joo. Tosi hävytöntä. Joo. Toinen juttu oli tietenkin sitten nämä hoitajan pakkorokotukset, mitä myöskin perussuomalaiset vastusti yksituumaisesti just sen takia, että ei niinku... niin se ei ollut mitään järkeä. Me ymmärretään se, että koronaluvut halutaan saada tosi alas ja niin pitääkin toimia, mutta sitten se, että toi ei ollut vaan niinku oikeansuuntainen toimi tehdä tuolla sotealalla. Kun muutenkin meillä on jo ihan hirvittävä hoitaja pulaa käsissä. Tämä oli siis erittäin tärkeä osto Itsekin painottaisin sitä yhtenä ehkä suurimmista tämän hallituksen virhearvioinneista, nimenomaan siis tämä passiasia. Sitten sanon juuri vähän tuohon samaan asia, tavallaan siis logiikkaan liittyen, että, että kun meillä on aika paljon ihmisiä, jotka olisi valmiita tiinkimään niistä perusoikeuksista ikään kuin heti, kun se olisi kätevää mm. jonkun heille tärkeän asian kannalta. Ja nyt yksittäinen esimerkki ihan viimeaikainen oli, oli tämä esimerkiksi siis sanavapauden kannalta, mikä tiedän, että se on sulle ja, ja mullekin tosi tärkeä, ja ollaan siitä paljon puhuttu, niin tämä e e Erdoganin nukke ja, ja tämä poliisin hieman niin kyseenalainen toiminta siinä suhteessa. ennakkoesti kunnio kunnianloukkoja, tapahtuiko se? ei edes siis tapahtunut. Kyllä, kyllä. Elikkä, elikkä, mutta tavallaan tässä on ihan vissi pointti, että jos me kaikissa muissakin asioissa kautta linjaan Annetaan periksi semmoiselle sananvapaus kielteiselle kulttuurille, niin kyllähän se leviää meidän viranomaistumisen. Mm. Mutta siis haluan vielä mennä nyt takaisin siis näihin tämän hallituskauden virheisiin sen takia, että mulle tuli mieleen tästä koronapassiasiasta. Tässä tulee tämmöinen kolme mun nostot nyt va vastaavasti. Koronapassi. Elpymispaketti, missä olit hyvin keskeisessä roolissa perussuomalaisten linjaa tuomassa esiin eduskunnassa. Ja sitten translakiesitys. Näille kaikille kolmelle on yhteistä se, että meidän oppositiosta kokoomuspuolue riensi oppositiosta käsin tukemaan kenties siis kaikista karmaisevimpia lakiesityksiä tällä hallituskaudella. Miten, miten kommentoit tätä? Joo, se oli kyllä aivan ihmeellistä. Me ollaan tällä kaudella ihmetelty tosi kovasti sitä, että miten voi olla mahdollista, että kokoomus on lähtenyt taipumaan niinkin keskeisesti vasta vastaisen politiikkaan. Jos puhutaan vaikka nyt tästä ensin EU-elpymispaketista, niin tässä oli kyseessä ihan selkeästi eurososiaalistinen projekti. Eli tässä käytännössä semmoiset maat, jotka oli hoitaneet talouksia hyvin, niin niiden piti laittaa omasta rahastaan niille maille, jotka taas eivät olleet hoitaneet talouksia hyvin. Ja siis Tämä on sosialismia vaan eurososialismin niin nimellä. Kyllä. Ja siksi on aivan ihmeellistä, että, että kokoomus lähtee mukaan. Ja, ja sitten mun mielestä se oli jotenkin selkärangatonta, että ne meni kaksilla rattailla. Et siellä oli muutamia edustajia, heille tietenkin kunnia siitä, että olivat perussomusten kanssa yhdessä äänestämässä tai elpymispakettia vastaan. Mutta se, että tavallaan puole oli ihan hakoteilla, että ne ei tiennyt mitä mieltä ne on, vaikka tuossa pitäisi olla selkeä kanta. Ja sitten lähdettiin politikoimaan kaksilla rattailla. Et tavallaan ne voi aina sanoa, kummalle tahansa tyyppiselle äänestäjälle, niille, jotka kannattaa liittovaltiota, että hei, meidän porukka oli muuten rakentamassa tätä liittovaltiota, koska me nyt ensimmäistä kertaa koeponnistettiin tämmöinen yhteisvelkamekanismi, mitä ei aikaisemmin koskaan historiassa ole tehty, nyt me se tehtiin. Voidaan ottaa velkaa toisten valtioiden puolesta, mikä on yksi tiiliskivi ja itse asiassa tosi iso kivi, mm. kun muurataan liittovaltiota. Ja sitten taas toisille kokkoomuslaisille pystyy sanomaan, että niin, että kyllä me oltiin Tiukan kriittisiä nyt EUn suhteen että meidän rahoja ei lähde liikenteeseen. Mutta samoin on nostettava esiin myöskin tämä keskustan rooli, että et toki heille on ollut vähän perinteisempää ajaa kaksilla rattailla, mutta ikävä, että näinkin selkeässä kysymyksessä sekä se, että tämä on eurososialismia, tässä ensimmäistä kertaa koeponnistetaan tämä yhteisvelkamekanismia, mikä oli askel liittovaltiota kohti. Ja sitten vielä. Mikäs tässä oli vielä pointtina? No siis, niin, siis vielä se, että selkeästi yli neljä miljardia suomalaisten rahoja mm. lähdetään menemään, eli me taloudellisesti hävitään tässä rajusti. Siitä huolimatta keskusta oli näin selkeässä kuviossa valmiita menemään komppaamaan hallitusta. Tietenkin sitten nämä muut esitykset myöskin, niin näissäkin on tämä Translaki esimerkiksi, niin sekä kokoomusta keskusta, niin nehän molemmat jakantuneessa näissä kahtia. Mm. Tuntuu, että ne ei meinaa löytää linja, että sitten kun äänestäjä menee äänestämään näitä puolueita, niin mitä sä saat? Niin, siinä valitettavasti siinä ei ole kuluttajan suojaa, että loppupelleissähän on niin, että siellä, voidaan antaa tiettyjä vapauksia yksittäisille edustajille, varsinkin oppositiossa, jos sitten nähdään niin, että tämä koko paketti saadaan etenemään. Nimittäin keskustalle tämä translaki oli hallituksen näkökulmasta tärkeet että saadaan maaliin, ja niiden piti varmistaa, että kokoomuksesta saadaan tarpeeksi ääniä sen taakse. Ja sitten myöskin elpymispaketti, se oli puolestaan taas kokoomukselle tärkeä, että sen saadaan vedettyä läpi. Ja hallituspuolueet, punavihreä hallitus, varmisti kokoomuksen kautta, että saadaan vedettyä läpi. Käytännössä näin, ja olihan se aika uskomaton siis suora, suorastaan farsi, kun varmasti elävästi muistat sen, että ensin sanottiin, että oliko se niin, että äänestetään tyhjää, ja sitten mm. olikin niin, että nyt ei kun täytyykin kerätä rivit kasaan, kun alkoi näyttää vähän huonolta, että niin kuin sanoit, niin kuluttajan suoja äänestäjällä, kun miettii, että nämäkin tulee olemaan mm. tosi keskeisiä asioita ensi vaalikaudella, niin ihmettelenpä vaan, että miten, miten tommosilla toimilla kokoomus tälläkin hetkellä keikkuu kuitenkin siellä kärjessä, ainakin toistaiseksi vielä kallupeissa. Mm -hmm. Me mennään siihenkin hetken kuluttua, mutta... Jos, jos mä vielä joo. tuohon saan sanoa, että tota, mulle on nyt tämän neljän vuoden aikana, mitä täällä on saanut olla töissä, niin vahvistunut tosi voimakkaasti semmoinen kuva, että ö, kokoomus niin riippumatta siitä, että mitä ne puhuu ennen äänestyksiä tämmöisiin tukipaketteihin liittyen, tai, että mitä ne puhuu nyt kun käyvät eduskuntavaaleja, just ennen vaaleja liittyen tuleviin paketteihin, niin näillä puheilla ei oikeastaan ole yhtään mitään merkitystä. Ja syy on se, että kokoomus on se puolue Suomessa, joka pyrkii varmistamaan, että nämä kaikki paketit vetää läpi. Minkä takia tämä on tärkeää kokoomukselle? No sen takia, että... Ennen vanhaahan ei niin selkeästi viestineet siitä, että nyt pitäisi saada tämmöinen EU-liittovaltio voimaan, mm -hmm. vaan se oli vähän semmoinen häveliäs asia, jota ajettiin pöyön alta ja sitten julkisuudessa sanottiin, että eikö tämä vaan nyt tämmöinen yksi asia, mikä me nyt tehdään ja missään nimessä me ei haluta liittovaltiota, mutta tällä hetkellähän se myönnetään kokomuksen piirissä suurimman osa osalta, Täysin avoimesti, että me halutaan EU-liittovaltio. Federalismia. Ja, ja tämmöiset erilaiset paketit, varsinkin tämä EU-elpymispaketti oli niin tärkeä tämän tavoitteen eteen sen takia, että tässä avattiin nyt se velkavipu, että voidaan toisten valtioiden puolesta ottaa velkaa. Siinä otettiin niin iso steppi. Ja tulevaisuudessa nämä paketit, niin nämä tulee olemaan hirveän tärkeä osa sitä integraatiota, mitä nyt tullaan rakentamaan, että saadaan tämmöinen Euroopan yhdysvallat. Ja siksi sillä ei oikeastaan ole mitään väliä, mitä kokkomus tulee sanomaan, koska tietää, että ne tulee aina äänestää niiden puolesta. Ja mikä heillä on sitten vielä yhtenä taustamotiivina sen takana, mitä on huomannut, niin kyllä siellä on tosi kova hinku päästä näille tosi kova palkka EU-paikoille. Mm. Siis komissaaripaikka on kyllä semmoinen, niin kuin mitä varmasti kokoomuksen kärjessä useampi ihminen unelmoi. Ja se, että jos Suomi ei ole avoketisesti ollut näissä yhteisissä hankkeissa auttamassa muita maita, mm. niin sen jälkeen totta kai, kun paikkoja jaetaan ja, ja tilanteita luodaan, niin valitettavasti Suomi ei silloin tule olemaan näillä kärkipaikoilla. Mutta jotenkin itse ajattelen sillä tavalla, että me ei voida yksittäisten ihmisten kunnianhimosta päästä tietylle paikoille, niin uhrata niin järkyttäviä määriä verorahoja, mitä tähän mennessä olla, ollaan laitettu ja eu tämä ei tulee, suutta. niin että Tämä tulee meille itsellemme niin kuin tosi kalliiksi, mutta tämä, nämä kaksi pointtia on hyvä muistaa kokoomuksen suhteen. heillä on tärkeää varmistaa, ihan sama mitä se viestintä ulospäin oli, niin heillä on tärkeää varmistaa, että nämä paketit menee eteenpäin, jotta tämä liittovaltiokehitys etenee. Ja toinen pointti, siellä on ne omat paikat, millä halutaan päästä päättämään, ja erityisesti ne palkat mitä siellä on. Joo, joo ja siis se, se, mä näkisin asian niin, että kokoomuksessa on erityisesti se tietty, nyt selkeästi, jat, siis koko ajan kasvava ö, joukko ihmisiä, jotka on tämän federalismin puolesta itse asiassa avoimesti, että siinä mielessä sun analyysi on niinku täysin oikea. Mutta sitten tämä toinen asia näistä urahaaveista, niin, niin tämä oli hyvä, että sä nostit tänne esiin, koska ta, tästä päästään luontevasti vähän siihen ehkä seuraavaan aiheeseen, siis Siihen, että kuinka voimakkaasti, kun nyt on puhetta tästä sinipunan rakentamisesta kabineteissa ja kulisseissa, jopa siis vaalituloksen ohi, on, on ihan sellaista puhetta tuolla mm. politiikan puskaradiossa, että vaikka perussuomalaiset olisi ykkönen vaaleissa, saisi eniten kansanedustajia, niin Riikka Purrasta ei annettaisi tulla pääministeriä SDPn ja kokoomuksen kassakaappisopimuksella ja tietysti näiden puolueiden eturyhmien, eli työmarkkinajärjestöjen, EK on, ja sitten toisaalta AY-liikkeen mm. niin toi, toimesta. Ä, ja sitten sit, tämä on niinku asia, mutta tämä liittyy tavallaan, siis jos miettii nimenomaan sitä kansanedustajien tietynlaista riippumattomuutta ja kenen etua kansanedustajat missäkin puolueessa tavallaan ajaa, niin mm. just tämä, mitä sä sanoit siitä, että Minkälaisia uramahdollisuuksia on? Esimerkiksi vaikka tippuville kansanedustajille. Kokoomuksessa sä voit mennä EKC-hommiin, hmm. ehkä Brysseliin hommiin. Demarressa voit hypätä AY-liikkeeseen. Nämä kaikki voi mennä lobbaustoimistoihin täällä Helsingissä ja niin edelleen. Mutta perussuomalaisia, jos sä mietit, me ollaan aidosti tilivelvollisia mm. sille kansalle. Ei meillä ole tulossa kukaan tarjoamaan EK tai KY-liikkeestä jotain palkkiovirkoja tai suojatyöpaikkoja. Tämä on niin se yksi asia, mutta miten sä kommentoisit sitten taas tätä eturyhmäpolitiikkaa ja mahdollisia vaalituloksen sivuuttamisia? Mm. No, tietenkin tämä kolmas osapuoli tässä suomalaisessa päätöksenteossa, että meillä on EK, meillä on AY-liike, jotka tuo omia näkökulmiaan, niin sinä, sillä sinänsä itsessään kyllä on arvoa tälle järjestelmälle, koska ne pystyy tuottamaan erilaisia vaihtoehtoja, tiettyä dataa, tuomaan ääntä erityisellä tavalla esiin heidän omien eturyhmiensä puolesta. Mutta siinä kohtaa, kun mennään sille puolelle, että me kansanedustajat, joiden pitäisi olla täysin riippumattomia niin mennään sille puolelle, että yhtäkkiä kansanedustajista niin vaalirahoituksen suhteen kuin monella muullakin tavalla, niin tehdään ikään kuin tämmöisiä nukkeja heille. Mm. Niin siinä kohtaa demokratia on sairas. Mm. Ja valitettavasti niin kun se... Se kynnys me ollaan jo ylitetty, että nythän uutissakin oli siitä, että aika moneen vaikkapa sen tai sitten sen ehdokkaiden, esimerkiksi jopa vaalikoneen vastaukset, niin kun sana sanasta, mm. oliko suoraan otettu, EK ja sitten AY-liikkeen vaalimatskuista näihin vaaleihin. Se oli että, sitä ei ollut kovilla. Niin, että niistä on niin suoraan tullut tämmöisiä nukkeja ja se on mun mielestä väärin. Ja mä sanoisin, että niillä on aivan liian paljon valtaa tällä hetkellä suomalaisessa politiikassa ja Niistä on jopa tullut, siis mä näkisin, että siinä on tämmöinen tietynlainen korruptiivinen linkki olemassa. Eho. Että jos me ajatellaan vaikkapa sitä, että miten vaikkapa demar hallitus on nyt kohdellut vaikkapa hoitajia tällä kaudella, ja siellä on vedetty pakkolaki, ää, pakkolaki läpi, sekä pakkorokotuslaki mm -hmm. että pakkolaki ö, tähän lakko-oikeuteen liittyen, ja me perussuomalaiset oltiin molempia näitä vastaan, oltiin hoitajan puolella, ei ollut mitään yleislakkoa, mm -hmm. kun demarit vetää läpi. Eh. Ei ei noussut kansanmassa tuonne liikkeelle, niin lähteneet organisoimia ammattiliitot omia jäseniään kaduille ja senaatin torille. Mutta voit vaan kuvitella sen tilanteen, mm -hmm. että jos taisi ollut toisinpäin, että yhtäkkiä perussuomalaiset olisikin ollut sitä mieltä, että se on järkevää vetäneet nämä läpi ja demarit olisi olleet oppositiossa vastustamassa. Se on aivan varma, että tuo senaatin tori niin olisi aivan täynnä. Kyllä. Ja just se, että ei niin kuin, he eivät ajattele ikään kuin niiden työntekijöiden asemaa vaikkapa AY-puolella, vaan siellä Aika voimakkaasti johdon tasolta, johon jatkuvasti tippuu sitten taas tippuvia kansanedustajia. Mm -hmm. Siellä on se pieni piiri, mikä pyörii Kyllä, demareista ovi. ja vassareista. Ne ajattelee enemmän niin kuin niiden poliittisten puolueiden hyötyä. Ne ei nyt lähteä masinoimaan sitä tonne, koska Marinin hallitus olisi ottanut valtavaa hittiä siitä. Tämä mun mielestä kertoo siitä, että, että kuinka älyttömän sairas tämä tilanne tällä hetkellä on. Puhumattakaan sitten, jos me mennään sille puolelle, että me katsotaan, että millä tavalla vaikkapa EK rahoittaa kokoomuksen ehdokkaita tai sitten vaikkapa ammattipuoli, ammattijärjestöt rahoittaa taas sitten demareita ja vasemmistolaisia, että nyt kun tuli tämä vertailu siitä, että paljonko puolueet käyttää rahaa näihin vaaleihin, niin se oli niin kuin hauska huomata, että siinäkin pystyy huomata sen, että kuinka riippumattomia perussuomalaiset on tämmöistä linkeistä. Eli me oltiin sillä pieni, toiseksi pienimpänä, mutta toki pitää ottaa huomioon, että liike nyt oli pieni, mutta heillä on vain yksi kansanedustaja. Niin. Niin jos suhteuttaa taas muuten, niin me oltaisiin aivan niin kuin minipuo, minimäärä saatusta vaalirahoitusta. Kyllä, kyllä. Ja, ja siis se, että just toi mitä sanoit, että, että kyllä siellä AY-liikkeessäkin tunnutaan tietävän, että miten sitten aina käyttäytyä. Tavallaan, että siellä oltiin näissäkin tosi isoissa kysymyksissä, millä, millä tavallaan oltiin sitten työntekijöiden kimpussa, niin, niin siellä oltiin herran uhteessa ja tiedettiin kyllä, että miten pitää toimia. Ja, ja sitten toisaalta, jos me katsotaan esimerkiksi EK ja, ja näiden etujärjestöjen kannanottoja, niin, niin kyllähän sieltäkin tuli vahvaa ohjausta esimerkiksi elvytyspaketin aikaan. Se oli EK kannanotto, että tämä pitää nyt hyväksyä tämä elvytyspaketti. Mm. Ja sen jälkeen rupesikin kokoomuksessa tapahtua. Mä oon itse käyttänyt tällaista retorista kysymystä, mitä tulee kokoomuksen ja EK linkityksiin että mä en ole koskaan oikeastaan tähän päivään mennessä löytänyt semmoista asiaa, miten kokoomus ajaisi, mutta mistä EK ei ole samaa mieltä. Mm. Ja Että on se aika monen sattuma. on se, se aika monen sattuma. Jos EK sanoo, että kotihoidon tuki pitäisi lakkauttaa, niin mä en ole nähnyt sen jälkeen enää yhtään kokoomuslaisten puolustavan sitä. Mm. Eli, eli, se on aika... Visainen ja, ja tosiaan kuten kuvasit, niin, niin, aika inhottavakin ongelma ja tästä syystä musta on huutava tarve siis perussuomalaisten kaltaiselle puolueelle, jolla ei ole tämmöisiä kytkyjä, jotka on tavallaan niin kuin kansanvallan kannalta tosi arveluttavia. Mm -hmm. ja jos ajattelee tätä vaalirahan käyttämistä vielä, niin sen lisäksi että näillä puolueilla on paljon isommat budjetit nyt vaaleissa. Mm -hmm. Niin tosiaan niitä puolueita lähellä olevilla näitä eturyhmillä he rahoittaa, niin kuin totesit, niin, niin sitten vielä läjäpäin eri ehdokkaita. Että et kyllä tässä tavallaan aika... Mm -hmm. aika tota niin, niin, Takamatkalta lähdetään, mutta toisaalta niin meillä on viesti, joka mm -hmm. aidosti puhuttelee, koska se viesti on sellainen, että se on, se on niin kuin jäänyt tavallaan muuta puolueelta täysin unohduksiin. Mm. Kansalaisilla varmaan aika pitkään onkin ollut sellainen käsitys politiikasta, että, että se on niin kansanedustaja hommaa niin marionettina olemista. Me ollaan sellaisia nukkeja, joita liikutellaan tuolla välillä EK ja välillä ay -puoleen toimesta, mutta se ehkä just perustuu siihen, että niin pitkään politiikka on ollut sitä, mm -hmm. että ei ole ollut näissä kiinni, mutta sitten perussuomalaisilla ei ollut valtaakaan. Mm -hmm. Eli käytännössä kaikki päätökset, mitä on tehty, niin ne on käytännössä tehty aina näiden muiden puolueiden osalta. Meillä on ollut ainoastaan kaksi vuotta, mitä me ollaan oltu hallituksessa, 2015 2017, mm -hmm. ja sekin oli tavallaan semmoisten ihmisten toimesta, joita voidaan nähdä, että he eivät loppupeleissä olleet sitoutuneet taas sitten perussuomalaisen aatteeseen, eli kaikki nämä ministerit, mitä olisi olla hallituksessa perussuomalaista, ne kaikki loikkas pois perussuomalaista sinisiin. Mm. Ja nythän kukkaa heistä silloin viime vaaleissa ei päässyt läpi, ja se tarina oli siinä. Mutta anyways, meillä mm. me ei käytännössä niillä arvoilla ja sillä tahtotilalla, mikä me perussuomalaiset oikeasti ytimeltään olla, mm. niin meillä on oltu käyttämässä valtaa, ja siksi... Kansalaisille varmasti tulee sellainen käsitys, että poliitikot on marionetteja. Mutta että nyt mä toivon, että näissä vaaleissa päästäisiin näyttää kyntemme, päästäisiin nousemaan tarpeeksi isoksi, että me pystyttäisiin näyttämään, että, hei, että me ei oikeasti olla näiden eturyhmien ikään kuin puppetteja. Kyllä. Ja No mutta mm. siitä päästään siihen, että minkä takia olisi niin tärkeää en nyt tosiaan äänestää, siis tilanne on ensinnäkin kannatusmittauksissa aivan veitsenterällä. Mm. Jokainen ääni jokaisessa vaalipiirissä voi potentiaalisesti olla niin kuin nousta arvoon arvaamattomaan ja, ja marginaalit on, on niin kuin käsittämättömän pienet. Sitten kun si, siihen lisäksi muistutetaan mieliin, että viime vaaleissa se valtakunnallinen ero Demareitten ja PSn ykkösen ja kakkosen välillä oli siis tosi pieni, selkeästi alle 10 000 ääntä. Niin, niin nyt mun oma ajatus tässä on se, että jos haluaa ensinnäkin, että Marini ei olisi enää tulevassa hallituksessa, vihervasemmisto saataisiin oppositioon, perussuomalaiset on siinä varmien vaihtoehto, mutta vielä mitä tulee näihin mahdollisiin, Kassakaappisopimuksiin ja kabinettipeleihin, hmm. niin olisi hirveän tärkeää, että PS olisi ykkönen vaalien jälkeen, koska silloin, jos tällaisia suunnitelmia todella on olemassa, niin ne joutus paljastamaan ne korttinsa. Ne joutuisivat hmm. näyttämään kaikelle kansalle, että kuinka itse asiassa epädemokraattinen ja näiden korporaatioiden hallitsema järjestelmä meillä on. Kyllä, siinäpä ne paljastuisi, jos me oltaisiin ykkönen ja sitten ohi meidän tehtäisiin hallitus. Niin. Että jo siinäkin mielessä kannattaa, kannattaa kyllä perussommaisia äänestää. Mutta me, meillä myöskin meidän puolueessa meidän viesti kaikille äänestäjille ja meidän kentälle on ollut se, että uh, meidän äänellä on kuluttajan suoja molempiin suuntiin. Eli se, että antaa meille äänen, niin se maksimaalisesti yrittää käyttää niin, että me päästäisiin hallitukseen. Me ollaan valmiita hallitusvastuuseen. Mutta siinä on myöskin toinen näkökulma, se kuluttajan suoja toimii myöskin toisinpäin. Meidän ääntä ei tulla käyttämään siihen, että me toimitaan kuten vaikka keskustaan on toiminut nyt tällä hallituskaudella. Eli niin toisin sanoen, että sillä perussuomalaisella, perussomalaisen tai perussuomalaisella annetulla äänellä niin mennään tukemaan sulle täysin vastakkaista politiikkaa ja sen lisäksi vielä tuhotaan se muutosvoima, mikä sun puolueessa olisi seuraaviin vaaleihin mennessä. Että ollaan tehty sun puolueen politiikkaa, kannatus on laskenut ja seuraavissa vaaleissa ei mitään asiaa kasvaa niin isoksi puolueeksi, että muut puolueet ei enää voisi ohittaa niitä, jos pakko tehdä isompia kompromisseja omalta osalta. Eli meillä tämä kuluttajansuoja niin kun menee molempiin suuntiin, että keskustaa äänestämällä taas, niin niillä se hallitushinku on ollut niin kova, että riippumatta siitä, että saako ne mitään itselle tärkeitä tavoitteita äänestäjän puolesta edistettyä, niin on ollut valmiita menemään hallituksiin, se on ollut karmeita menoa nähä. Eli... Jos muut puolueet yrittää kurkuttaa meitä, niin me tullaan tekemään niin, että me ei suostuta polvistumaan toisten eteen, mm. vaan sitten vaikkapa kasvetaan jättimäiseksi puolueeksi seuraavan neljän vuoden aikana. Ja sitten kun me ollaan niin iso puolue, että meitä ei voina ohittaa, niin sitten muuten aika rajusti vedetään meidän painotteisesti niitä meidän omia tavoitteita läpi seuraavaa hallitusohjelmaa. Mutta mä toivon, että näissä vaaleissa jo me oltaisiin niin iso puolue, että suoraan voi mennä hallitukseen, meitä ei mm. ohitettaisi, koska nämä, just mihin viittasit, nämä signaalit on ollut tosi huolestuttavia. Ja ennen kaikkea niin kuin se, että ollaan aina puhuttu perussuomalaisten suuntaan siitä, että mitä kompromissia te olette valmiit tekemään. Mm -hmm. Ei koskaan puhuta mm -hmm. siitä, että niin, jos meillä olisi nyt vaikkapa kokoomushallituksessa, niin kokoomus joutuu tekemään kompromisseja. Kyllä. Tai sitten vaikka demarit. Jos ne olisi hallituksessa, niin joutuisi tekemään kompromissia. Mistä ne on valmiita tekemään kompromissia? Ei tämä mene sillä tavalla, että ainoastaan perussuomalaiset joutuu tekemään kompromissia. Vaikka Sanna Marin tuossa yhdessä tentissä, niin tämä jotenkin meni niin överiksi, kun hän totesi, että joo, että no perussuomalaisten kanssa ollaan siinä kohtaa valmiita menemään hallitukseen, jos ne niin kuin allekirjoittaa kaikki demareiden tavoitteet hallitusohjelmaan. Hyvä aika. Jao. Siis mihin perussuomalaisen jälkeen en on oltaisiin kun kak, demarit numero kaksi. Niin. Eli jokaisen puolueen pitää tehdä kompromisseja ja nyt siellä esimerkiksi on kokoomus ja, ja totta, niin, demarit niitä, no, että heillä vaikkapa 235 hiilineutraalista vuote vuosilukuna on ihan mast. Kyllä, kyllä. Mut, mutta siis olin tulossakin tähän siis seuraavaksi, koska siis tämä, mitä Marin sanoi, niin sehän siis toisin sanoen sano näin, että perussuomalaisten kanssa voidaan ryhtyä tota samaan hallitukseen, jos kaikki perussuomalaiset loikkaa demareihin. Siis aivan naurettavan lapsellinen ajatus, mutta vielä kuvittele, että tämmöisenkin mm -hmm. lausunnon jälkeen niin muutamat kokoomuslaiset pystyy pinnaamaan sellaista tarinaa tuolla, että tässä olisikin todellisuudessa joku demarehteen ja perussuomalaisten mm. hallitus tulossa, jos ei koko, Mutta hei, kukin tyylillään. Mm. Mutta tästä ilmastotavoitteesta, niin äh, tämä liittyy juuri siihen, mitä sanoit, että kokoomus nyt on kovasti lyömässä sitten ikään kuin kynnyskysymyksiä siitä ja tästä ja tuosta. Mutta eikö se ole aika jännä, että vielä Sipilän hallituskaudella kokoomukselle kelpas hiilineutraalisuustavoite vuonna 2045. Nyt meille tuli vasemmistohallitus tässä välissä, joka veti sen 2035. Niin miten selitä tätä, että nyt yhtäkkiä semmoinen asia, mikä oli vasemmistohallituksen nerolleimaus, niin nyt kokoomus rumuttaakin sitä omana kynnyskysymyksenään siitä huolimatta, että meillä on yleiseurooppalainen taso on itse asiassa siis vuodessa 2050, ja voiko olla niin, mä kysyn vielä tämän, tämän sama. Voiko olla tosissaan niin, kun tätä mainostetaan jonain suurena bisnesideana ja liiketoimintamahdollisuutena, mm. niin voiko olla niin, että tämmöiset öö, maat kuin Saksa, Ruotsi ja Ranska, niin, niin, he ovat vaan niin yksinkertaisia ja, ja huonolla bisnesvainolla varustettuja, Et he ei on ymmärtänyt tätä meidän vasemmistohallituksen ideaa että laittamalla tämmöinen ylikunnianhimoinen vuosiluku, niin sitten talouskasvu tulee ja, ja sitä tätä ja tota. Mm. Ei enää sun mainitsemat maat tyhmiä ole tässä taloudellisessa ajattelussa. Meillä Suomessa on tämmöinen epäpyhä allianssi muodostumassa tähän vuoden 2035 luvun ympärille. Eli toisin sanoen vihervosemmisto tästä hyötyy sillä tavalla, että he saavat ilmastohulluutensa läpi, siis tämän aivan täysin mahdottoman aikataulun. Heille tämä on tärkeä ideologinen juttu, että riippumatta siitä, vaikka ei ottaisi kärsimään, niin nyt vaan ajetaan seinästä läpi. No mitä taas tämä kokoomukselle, tämä epäpyhä alliassin toinen osapuoli, niin he taas saa tästä sen, että EK on lähtenyt rummuttamaan hyvin voimakkaasti, että meidän pitää päästä tuohon vuosilukkuun, koska taustallahan on se, että jos me vihreitä siirtymää lähdetään tekemään, niin tietyt ja erityisesti niin kuin suuryritykset niin tulee saamaan tästä verohyötyä. Ja, se, ja, ja muutenkin erilaisia vihreän siirtymän tukia. Yritystukia. Ja, ja se tarkoittaa sitä, että käytännössä veronmaksajan rahoja pumpataan enemmän yrityksille, Jotta tämä vihreä siirtymä voidaan toteuttaa. Mutta kun rahaa aika puussa, mutta niin totta kai EK haluaa, että nyt veronmaksajan rahaa käy. Siis sama homma kuin mm -hmm, esimerkiksi mm. se, että otetaan halpa työvoimaa Suomeen, niin EK kannattaa sitä, koska sen jälkeen päästään kilpailemaan taas sitä minimitasosta, päästään polkemaan palkkoja, kun ihmisiä EUn ulkopuolelta, jotka olisivat valmiit tekemään paljon pienemmällä. <coughs> pienemmällä korvauksella sitä samaa työtä. Totta kai ne haluaa sellaista, yes. mutta siinä meidän pitää olla siinä niin kuin just että me ei päästä tämmöisiä voimia niin kuin vetämään näitä omia tavoitteitaan täysimääräisesti voimaa, vaan yrittää niin toiseen suuntaan. Mutta tämä tässä on taustalla, että mutta, mutta sanon välissä vielä ja jatka sitten, niin, olihan tässä EK on myös tässä kannassa tavallaan se, että totta kai EK ikään kuin kannattaa sitä, että veronmaksajien piikkiin otetaan yhteisvelkaa ja sitten se EU-raha, mitä tulee, niin sit sitä voidaan jakaa kaikkiin näihin kivoihin vihreän siirtymään tota, rahoituskohteisiin, siis yrityksille. Mm, kyllä, siis se, sekin tässä on taustalla, Toki he haistivat sen hyvin nopeasti ja, ja laskivat sen ja he ovat ihan oikeassa siinä. Mutta sitten taas meidän pakko olla tässä just että miten veronmaksajaa rahaa käytetään. Ja sitten vielä tuli mieleen tuosta 2035 vuosiluvusta. Mm, tuli pitkä päivä, mennä ajatus katketa. Ähm, mulla oli joku hyvä pointti tähän. Niin, se vielä, että, että itse asiassa se mitä viime hallituksessa tehtiin, näiden tavoiteasettelujen suhteen, niin toki ne oli maltillisemmat aluksi, mutta muistellaanpa sitä, että kun Perussuomessa oli heivattu hallituksesta ulos 2017, niin mitä tapahtui sen jälkeen? 2018 oli nämä ilmastoneuvottelut eduskuntapuolueiden välillä. Yeah. Ja hallituksessa oli ennää jäljellä keskusta pääministeripuolueena, kokoomus apupuolueena ja sitten oli nämä siniset, jotka mm. joutuivat sanomaan kaikille kyllä, kyllä, jotta ne pääsi olemaan ministereinä loppuun saakka. Eli käytännössä keskusta ja kokoomus dominoi kaikkia politiikkaa, kaikkia uusia esityksiä, mitä tuotiin agendalle, koska Suomessa on tämä määräenemmistö hallitustyöskentely. Kaikki saadaan läpi, mitä itse yksimielisesti päättää vetää läpi. Ja näin mm. ollen Ilmastoneuvottelujen kautta eduskuntapuolueiden kanssa sovittiin paljon kirjaamista tavoitteista ja Perussuomastahan jättäytyi näistä ulos ja sen jälkeen vuorotellen Sipilän johdolla kaikki totesi ylpeästi, että kuinka nyt lähdetään tekemään maailman kunnianhimoista ilmastopolitiikkaa ja Rinne siinä, että nyt päästään vuoteen 2035 ja niin edelleen. Ja sai nauttia vain kyydistä siinä kohtaa, kun keskusta itse kokoomuksen tukemana oli aloittanut tämän. Ja tästähän seurasi se, että kun Sipilä oli saanut sitten otettua kaikki nämä muut eduskuntapuolueet tähän mukaan, niin nyt sitten kun tehtiin 2019 jälkeen hallitusohjelmaa, niin ei siinä ollut enää semmoista mahdollisuutta, että yhtäkkiä vaikka kokoomus olisi voinut jäädä pois tästä uudesta ilmastopolitiikasta, koska just edellisellä kaudella he itse hallituksessa olivat ajaneet tämän isossa linjastaan uuden ilmastopolitiikan läpi. Ja näin ollen nyt on olleet ikään kuin asiamiehenä tälle uudelle politiikalle. Mutta on Kyllä. tärkeää muistaa, että nämä isot linjaukset tehtiin... Moi. Moi. Onko isot linjaukset tehtiin nimenomaan kokoomuksen ja keskustan toimesta. Ja vihervasemmista sitten nyt tällä kaudella on ollut toteuttamassa tätä uutta linjaa, mitä kaikki eduskuntapuolueet perussuomisen lukunottamatta sopii. Joo, siis näinhän se käytännössä meni. Toi oli niin kuin hyvä, hyvä aikajana siihen muistutukseksi ihmisille. Mutta siis niin kuin mietin vaan itse sitä, että onhan se vähän ristiriitasta, ja Nurinkurista, että meillä EK ja sitten nämä, nämä tota kokoomuslaiset, jotka tyypillisesti on, on tämmöisen niin markkinatalouden puolesta puhujia. Mm. Ja siis sen puolesta puhujia, että kun annetaan yritysten tehdä, niin sitten he, he tekevät. Mutta siis nythän se logiikka heillä on se, että täytyy määrätä niin kuin tiukempia kieltoja ja rajoituksia nopeammin, mm. niin sitten ikään kuin saadaan jotain talouskasvua ja muuta. Että Kyllä tämä mun mielestä eroaa aika selkeästi siitä, että mitä, mitä he noin niin kuin yleisesti saarnaavat tästä. Mutta miten, miten sä sitten sanoisit, kun lähestytään loppua ja, ja tosiaan niin vaaleihin on enää muutama hassu päivä, kampanjat käy aivan kuumimmillaan ympäri Suomea ja ka, kaikkien puolueiden osalta, niin mitä, mitä, mitä sanoisit nyt niin kuin tähän ihan vaalien loppumetreille ja ehkä katsojille, että tota... Kuinka tärkeät vaalit nyt on kyseessä ja minkä takia täytyisi mennä nyt äänestää sitten mielellään perussuomalaisia? Mm. No Tärkeä kysymys. Mehän tehtiin 2000, no silloin 2018 aloitettiin ja 19 löytiin hallitusohjelmaan lukkoon tämä Suomen uusi ilmastopolitiikan linja. Ja sen takia nämä on kyllä niin kohtalon vaalit, että nyt jotenkin tuntuu, jos mä nyt vaan saan sanoa, niin tämä hulluus suoraan sanottuna, mm. niin se on levinnyt näihin muihin puolueisiin. Jopa koodeita myöten, mikä on tosi ihmeellistä seurata täällä sivusta, koska pidän vaikkapa Sari ihan tosi järkevänä tyyppinä, mutta hekin on lähtenyt tuohon taakse, että jos nyt ei tule semmoista voimakasta herätystä näille muille puolueille että vaalituloksen osalta, mitä perussuomalaiset tulee saamaan, niin, niin mä luulen, että tämä kurittava politiikka tulee jatkumaan ja itse, kun tuolta pohjoisesta, niin meidän näkökulmasta tarkoittaa sitä, että asumisesta, elämisestä, liikkumisesta tulee huomattavasti kalliimpaa, siis koko ajan mm, vaan kalliimpaa, mm. ja, ja maaseutu alkaa tyhjentyä huomattavasti vielä nopeammin, Et, ja sitten kun se tyhjenee, ei ole tulevaisuuden toivoa pienemmille paikkakunnille, niin toki kaikki omaisuus, mitä ihmiset omistaa, talot, missä on paljon rahaa ollut kiinni, vielä entistä enemmän menettää arvoaan ja niin edelleen. Se kallis infra, mitä ollaan rakennettu ympäri Suomen, niin sitä ei oikein enää käytetä. Pitää rakentaa uutta infraa, tai sit taas sitten niin taas etelään näihin jättikaupunkeihin, mitä täällä on, ja se tulee tosi kalliiksi, kun meillä olisi olemassa kuitenkin semmoisia paikkoja, missä ihmiset pystyisivät asumaan. Eli ilmastopolitiikka tulee olemaan tosi vahingollista, ja jos nyt perussuomalaiset ei saa tosi kovaa vaalitulosta, niin mä vähän luulen niin, että muut puolueet tulee sen tulkitsemaan sillä tavalla, että, että kansalaiset on ikään kuin antaneet hyväksyntänsä nyt tälle uudelle suunnalle, mitä mennään. Toinen pointti tämmöistä arvon näkökulmasta, niin jos taas saan sanoa, niin kyllä minusta tuntuu, että yleinen hulluus mm. on vallannut alaa. Jos perussuomalaiset ei saa tämmöisenä hyvin maalaisjärkisenä arvopuolueena nyt hyvää tulosta, niin kaikki nämä, että sukupuolta nyt pystyy muuttaa tyyli vuoden välein, niin, nämä niin kuin jotenkin niin kuin normalisoituu, kyllä. ja kaikki muutkin, mitä tässä tullaan yrittää vetää läpi seuraavaksi. Että tällekin niin kuin pitää saada selkeästi stoppi. Nythän esimerkiksi kolmatta sukupuolta kokoomuksen toimesta, niin Joo. nyt ollaan esitetty ensi kaudella läpivedettäväksi, ja vihervasemmista tässä on ollut pidempään mukana. Että jälleen kerran, jos saadaan tosi pieni tulos, niin kyllä se tarkoittaa, että arvopolitiikassakin niin suuntaan lähdetään menemään, ja rajusti, ja kaasupohjaan. Mä sanoisin vielä sen, että... Se, että perussuomalaiset on ollut jo tämän kokoinen puolue, niin sillä on ollut jo iso merkitys siihen, että mitä nämä muut puolueet on uskaltaneet lähteä tekemään. Mm. Eli oltaisiin paljon pidemmällä näiden järjettömyyksien osalta, jos perussomalaisia ei olisi olemassa näin isona puolueena. Mm. Mutta nyt me ollaan vähän niin kuin semmoinen pelote koko ajan, kivikengessä niille, että ne joo. ei uskalla lähteä liikkeelle, koska ne tietää, että meidän kannatus lähtee välittömästi nousemaan isommaksi. Mutta näissä vaaleissa ratkaistaan se, että jos me ei olla isoin puolue, niin varmasti nämä muut puolueet tulee kokemaan, että heillä on nyt paana auki, ja joo, nyt voidaan pahtaa oliko se ilmastopolitiikka, EU-politiikka, maahanmuuttopolitiikka, arvopolitiikka. Juuri näin, oikeastaan tyhjensit tuossa sen bajatson, mitä olisin itsekin tullut sanomaan, eli, eli näissä kysymyksissä... Aivan takuulla, niin muut puolueet tulee esittämään, jos ei saada herättävää selkeää vaalivoittoa, niin tulee esittämään, että itse asiassa tämähän oli siunaus. Mm. Nykymenolle, joka saa sitten jatkua kahta kauheemmin. ja erityisesti kokoomuksen ja keskustan sisällä olevat tahot, jotka nyt on vielä joutunut kipuilemaan sen kanssa, että mitenköhän ne perussuomalaiset sitten tähän taikka tohon sanoo, mm. niin, niin heidänkin se semmoinen tavallaan painoarvonsa ja, ja oma Jaakobin paininsa niin, niin muuttuu sitten sen osalta. Mm. Mutta näistä syistä niin tulevana sunnuntaina, jos et ole vielä äänestänyt ennakkoon, niin käy ihmeessä äänestämässä. Mulla on ollut vieraana Sebastian tykkin oikein paljon kiitoksia tästä. ennen seuraavaa videota, niin laita kanava ja tykkää ja kavereille niin päin pois. Ei mitään. Se on mora. Moresta moresta! Ennen kuuli usein sanottavan, että oli lottovuotto syntyä Suomeen. Oletko miettinyt, miksi ei enää kuule? Keskiluokka kuristuu ja ensimmäistä kertaa ennustetaan, että nuoremmat ikäpolvet eivät saavuta samantasoista vaurautta kuin edeltäjänsä. Holtiton velanotto, asuinalueiden eriytyminen, peruspalveluiden alasajo ja kaventuva itsenäisyys. Nämä ovat poliittisia valintoja. Miksi yritämme korjata muiden ongelmia, kun edes perusasiat eivät ole kunnossa kotimaassa? Miksei omaa maata saisi laittaa etusijalle? Minut on vetänyt politiikkaan halu ymmärtää ja korjata yhteiskuntamme epäkohtia. Tehdä oma osani. Vastuunkanto puolestaan edellyttää rehellisyyttä ja rohkeutta. Rehellisyyttä vaikeistakin asioista ja rohkeutta ajatella itsenäisesti. Näissä vaaleissa me äänestäjät päätämme, annammeko Suomen kuristua vai vaurastua. Toimiiko maamme muiden maksuautomaattina vai suomalaisten edunvalvojana? Keitä Suomeen tulee ja millä ehdoin? Nämä ovat poliittisia valintoja. Olen Rostila, ehdolla eroskuntaa uudella maalla. Valitaan yhdessä paremmin.